Nyt uutisia Tverin karjalaiselta. Lihoslavlin piirissä rakennetaan labyrintejä, jonne suunnitellaan seikkailupeliä. Se on omistettu karjalaisten muuttoliikkeelle Tverin alueelle. Rakennusmateriaalien rajan hintanousun takia kilpailussa voitettua rahamäärää ei riitä projektin viimeistelyyn. Kuraattori on käynnistänyt joukkorahoituksen ideansa toteuttamiseksi. 4 sisäänpääsyä, 4 osastoa ja keskellä suuri torni. Kokonaispinta-ala on 400 neliömetriä. Tällaiseksi tulee labyrintti seikkailupelejä varten, joka on omistettu karjalaisten muuttoliikkeelle Tverin alueelle. Ainutlaatuisen kohteen rakentaminen sujuu täyttä vauhtia. Auttamaan tveriläisiä aktivisteja tuli karjalainen Mursasta. Olemme merkinneet jokaisen paalun sijainnin. Nyt on tasoitettava ne, että voisi nopeasti ryhtyä seinien rakentamiseen. Marina Jevgrafovan projekti voitti kulttuurijälkikilpailussa. Uusi rakennus tulee sekä Ylä-Volgan alueen nähtävyydeksi että koko Venäjän tärkeäksi kohteeksi. Tänne voi päästä sähköjunalla tai Sapsan junalla. Lähellä sijaitsee rautatieasema. Rakennuksen perusta on jo tehty. Rakennusmateriaalit on tuotu. Esteeksi on tullut rahaongelma. Valitettavasti meillä ei ole riittävästi rahaa ostaaksemme kaikkia rakennusmateriaaleja. Viime kuukausina puiset osat ovat kallistuneet, siksi meillä on rahapula. Haluaisimme, että ihmiset kuulisivat meitä ja osallistuisivat projektiimme. Labyrinttiä rakennetaan pienessä kylässä karjalaisen museotalon vieressä, joka on puuarkkitehtuurin muistomerkki. Halukkaita katsomaan sitä on paljon niin kesällä kuin talvellakin. Uusi taidekohta tulee kehittämään kotimaan matkailua. Se liitetään Saarintie reittiin. Tällä hetkellä Marina Jevgrafova hoitaa rakennusprosessia, valmistaa uusia interaktiiviohjelmia ja odottaa samanhenkisten henkilöiden tukea.